Kun kyyneliin liittyy syvä ilo, millään muulla ei ole enää merkitystä. Nothing else matters. Ja nyt siis kesken papin puheen Tarja Turunen esittää Metallican kappaleen Nothing Else Matters ja häntä säästävät cellistit Max Lilja ja Markus Hohti. Lilja muuten Apokalyptikan perustajajäseniä. Trusting who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Life is ours, we did our way. All these words I don't just say. What they do, never keep what they know, but I know. Trust I seek and I find in you every day for something new. Different view, and nothing else matters. Never care for what they say, never care for against their never care for what they do. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. No, nothing else matters. Todella komea veto siitä Tarja Turuselta, ja tämä oli pappi Arto Anturin oma idea ja hieno tähän keskelle papin puhetta. Näin se kirkko muuttui ja on valmis uudistuksiin. Tämä oli todella hieno muutos tähän normaaliin hääkaavaan.